Terve ja tervetuloa taas uuteen suunnistusvideoon. Nyt ollaan Belgiassa Asomissa. Knockout-päivä. Itse tipahin jo siinä puolivälierässä, mutta päästiin sitten juoksemaan tää välierän rata tämmöisellä porukalla. Muutkin oli tosiaan tippunut siinä jo aiemmin, niin pitäisi olla ihan tasaväkistä porukkaa lähtökohtaisesti. Tuolta oli jo ehditty purkamaan kaikki tekoaidat ja muut pois. Niin ei ollut sillä ihan samanlaiset olosuhteet kuin varsinaisessa kilpailussa, mutta rastit oli vielä paikallaan. No ykkösvälille sitten katsoin, että kyllä se tuolta vesistörannasta kannattaa mennä ja suuri osa muistakin oli vissiin samaa mieltä. Toi yksi kaveri vaan lähti tonne vasemmalle. No, tässä meinasin lentää tonne järveen, kun ei meinannut vauhti pysähtyä tuossa nurmikolla, mutta ei se mitään. Kärki lähti ihan hyvää vauhtia, että tässä on jo tommonen pieni ero tullut tohon. Ei ollut fyysisesti mitenkään kovin vahva päivä, kun ei ole pari viikkoa juossut kovaa ennen tätä. Niin huomasi kyllä tässä koko päivän ajan, että oli tosi vaikea pysyä näissä porukoissa ja suunnistuskin sit kärsi siinä kyllä, kun piti vaan koittaa roikkua väkisin, että siellä puolivälierässäkin olisi voinut itse suunnistamalla mennä aika paljon paremmin. Mutta joo, ykkönen oli selkeä ja sen verran tässä eihin suunnistajat katoi kakkoselle reitin valinnan, että tuolta kannattaa mennä oikealta tuollaista kapeata tunnelia pitkin. Että olin päättänyt, että sinne mä menen joka tapauksessa. No tästä lähti sitten kärkimieskin sinne, niin ei tarvinnut tehdä mitään omaa ratkaisua. Se tuli vähän yllätyksenä, että oli tämmönen sisätila. Siellä puolivälierässäkin oli ollut semmonen ihan pieni pätkä tuommoista sisätilaa, mutta tässä oli sitten ihan uudella tasolla tää homma. No kolmoselle katsoin tuossa määritettä, että se on sisäkulmassa, mutta en ollut ihan 100 varmasti päättänyt vielä, että mikä olisi hyvä reitinvalinta, mutta tiesin ainakin, että sisäkulmaa pitää mennä ja luotin sitten tuohon, että kärkimies kyllä löytää perille. Täällä ollaan taas jollain koulun käytävällä. Oli jotenkin vähän ehkä vaikea hahmottaa Mä jotenkin huomannut, että tosta pääsee niinku heti tästä kääntymään tonne rastille, että mä jotenkin luulin, että pitäisi mennä tuolta portaiden takaa. Ei se mitään. Huomasin, että sinne meni kärki, niin menin sitten mukaan. No, tässä oli ehtinyt katsoa, että portaita pitkin on pakko mennä neloselle. Sitten oli kartan kääntö, niin en ollut ehtinyt sitä tekemään tässä. Että tässä portaissa käänsi sitten karta ja sitten toi rasti tuli kyllä todella äkkiä vastaan, niin en ehtinyt yhtään katsoa vitoselle reitinvalintaa, niin ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin lähteä tonne perään vaan. Ja tossa tuli päästettyä pari tyyppiä eillekin, kun vähän niin kuin yritin suunnistaa, mutta en sitten kuitenkaan päässyt ihan kartalle, niin ei kannattaisi tehdä tolleen, että joko peesaa tai suunnistaa, mutta ei tollaista tyhmää välimallia. No tossa sitten huomasin, että ollaan ihan hyvällä reitillä, että ei hätää. Oli vähän vaikeeta noissa mutkissa tuolla sisällä, kun noi koulun lattiat ei ole ihan hirveän pitäviä. Mut sitten oli vähän niinku kuullut varsinaisilta välieräjuoksijoilta, että täällä olisi joku tosi semmonen vaikea tai no ainakin joku pitkä väli. Ja sitten katsoin, että tuollahan se on kohta tulossa, että aloin pikkasen jo kattelee sitä. Mutta en sitten kuitenkaan saanut siitäkään sellaista tuntumaa, että mistä se kannattaisi mennä. Että taas oli vähän tollasta, että vähän niin kuin yritin suunnistaa, mutta en sitten kuitenkaan tarpeeksi. Sellaista se on, kun on fyysisesti ahtaalla, niin on vaikeeta tää homma silloin. No mä vähän niin kuin luulin jo, että se pitkä väli olisi lähdössä tästä, mutta sitten olisi tuossa vielä toisen eiska, mutta se oli onneksi ihan selkeä väli ja sen takia päästi taas tässä yhden kaverin eteen. Suunta oli näköjään tonne
letkassa taaksepäin koko ajan. Olin kuitenkin kattonut nyt, tai tässä eihin katsoa sitä 8-väliä jo sen verran, että ainakin yksi vaihtoehto on lähteä vesistörantaa tuonne vasemmalle ja sieltä kautta. Ja taas meni muuten yksi tyyppi ohi. Nyt mä oonkin tässä jo ainakin melkein viimeisenä. Ja kärki on sinänsä jo aika kaukana tossa. No mä ajattelin, että mä tässä pitkällä välillä koitan nyt sitten juosta asetelmia paremmaksi, mutta siinähän kävi ainakin tässä alussa vähän päinvastoin, että tuntui, että kärki karkas vaan enemmän. Pääsin tosta yhdestä kuitenkin ohi. Tuossa on muuten kartta näyttää väärin tässä liveloksissa, että tuolta oikealta ei olisi päässyt ja täällä oli meidän kartalla reitti. Siellä on varmaan tullut jotain viime hetken muutoksia sitten. Mutta joo, tässä mä vähän niinku ajattelin, että juostaan nyt kärkeä kiinni, mutta sitten kuitenkin pikkasen yritin tossakin itse suunnistaa ja katsoin, että pääsisikö tosta menemään suoremmin, koska no meidän kartalla ei ollut mun mielestä tätä aitausta tällä, en ole kyllä ihan varma. Tai sit mä en vaan huomannut sitä, en tiedä. No, tässä mä taas oli niinku ihan isku päällä ja yritin niinku ihan todellakin juosta noista tyypeistä ohi, mutta ei vaan päässyt. Ja sitten jäi tää kohta jotenkin lukematta. Mulla oli semmonen mielikuva, että pitäisi mennä tosta heti tänne oikealle, mihin mä menin ja toi yksi tyyppi tosta edeltä, mutta eihän se niin mennyt. Ja siitä katkesi kyllä sitten lopullisesti kamelin selkä, että kaverit pääsi kyllä kauas karkuun. Niin ei sitten oikein auttanut muu kuin yrittää tässä vähän toisenlaista valintaa, kun se oli tullut selväksi, että fyysisesti ei ole mitään jakoja. Niin pakko yrittää jotain ja lähti toi Ruottin coachikin sinne sitten, niin oli ainakin vähän selkää, mitä yrittää seurata. No tässä olin kyllä sitä mieltä, että kannattaa mennä tuolta vasemmalta, vaikka ehkä täältä päin olisi ollut järkevämpi jatkaa suoraan ja sitten olisi päässyt siltäkin jatkaa suoraan. Mutta joka tapauksessa tonne noi karkas ja ei oikein ollut enää mitään tehtävissä. On toi sillä vähän kyllä ärsyttävää. Knockoutissa kuitenkin olisi aika oleellista se, että pysyisi edes letkassa mukana, mutta ei voi aina pysyä. No tossa alkoi sitten jo vähän himmailemaan, että jos ei vaan lähde, niin ei lähde. Säästelee vähän voimia huomisellekin, että huomenna on ihan henkilökohtainen kisa vielä, niin jos jaksaisi siitä vielä vääntää jonkinlaisen tuloksen. Mutta joo, tää oli tämmönen ihan tosi hyvä rata mun mielestä ja hienoa kun päästiin vielä juoksemaan toi rata jälkikäteen, että oli kyllä hyvä reeni. Olisi se ainakin kivempi, jos jaksaisi juosta paremmin, mutta kiitos kun katsoitte videon, moro!